Lorenz Hertz, Lotte, sä oot taas tutussa nutussa täällä näin. Mites sun jo tänään peli? No, kiitos, kiva olla takaisin taas. Tää oli taas vähän hakemista, että huomasin, että eka harkka matsi ja vielä on paljon tekemistä, mutta ihan hyvä intensiteettiäkin löytyy. Niin, miten sulla on oma talvi sujunut ennen kuin sä oot tehnyt sopimuksen Lahteen? Mitä kaikkea sä oot kerännyt tässä tekemään? No se viime kausi vähän veny siellä ykkösessäkin, niin ei siinä hirveästi ole kerennyt tekemään. Että joulukuussa olin Lahden mukana reenailemaan ja sitten saatiin sopimus aikaiseksi. No miltä vaikuttaa eka harkkapeli täällä ja joukkueen meno muuten, niin minkälaisia ensiajatuksia? No meillä on hyvä joukkue, varmaan vielä tulee muutamia pelaajia tuohon lisää, mutta odottava fiilis. No mitä sä itse, Henkko, odotat nyt pre-seasonilta ja tässä alkaa Suomen kapit sun muut, niin minkälaisia ajatuksia, odotuksia? No lähdetään voittaa jokaista ottelua ja kehittää koko ajan tätä meidän omaa tekemistä eteenpäin. Kyllä, just näin. Ja sun omasta pelaamisesta tuolla laidalla, mitä kaikkea tullaan näkemään? Et me ollaan täällä lähes totuttu siihen, että sä sähiset ja painat tuolla laidalla, niin sitäkö se tulee olemaan? No ei kai sitä pysty enää oppimaan uusia juttuja, että se on se mun juttu, että yrittää antaa kaikki säännöksiä. No tosiaan viikko sitten ollaan alle treenaa joukkueen kanssa ja siihen nähden ihan hyvä esitys, että ehkä tuohon loppukohtiin vähän hiivutti ja Lahti sai painetta enemmän ja Lahdella hyvin nuoria poikia, joilla jalat liikkuu 90 minuuttia. Niin. Mutta ihan ok peli meiltä, että viikko tässä takana treeniä, mutta paljon tekemistä vielä ennen kauden alkua. Milläs mielellä te lähditte niin joukkueena tähän peliin, että mitä te halusitte nähdä tänään? No me treenattiin korkeat pressiä koko viikko ja sitä haluttiin tehostaa tähän peliin. Ja ajoittain se toimii ja sitten vähän alkoi etäisyydet niin kuin kasvaa, mutta se on siitä, kun ei ehkä pelaitu ihan täydessä kunnossa, mutta saatiin sellaisia treppejä, muutama riisto, missä me haluttiin, mutta vielä jäi parannettava. Miten se oma peli viikon harjoittelun jälkeen suju? No ihan ok, että tosiaan. Se on yhden maalin syöty, mikä tehtiin, mutta on vielä tekemistä ja se on ihan hyvä. Että täällä on kylmä halli ja katsotaan, kun sää lämpenee, niin sitten varmaan mäkin lämpenen samalla. Kyllä, kyllä. Mites tästä eteenpäin sulla ja joukkueella hommat sujuu? No ei mitään, tässä taas aletaan treenaa, että 6 treeniä viikossa tai 5 ja sitten peli. Vapaapäiviä ei hirveästi ole meille ja treenataan ja katsotaan pelillisiä juttuja. Tämä peli käydään videot taas läpi ja sitten jatketaan siitä. Ei sen kummempaa perus. Pre-seasoni, tässä on monta kuukautta vielä aikaa, niin yritetään varovasti, ettei tule loukkaantumisia. No just näin. Hei, hyvää pre-seasonin jatkoa, hyvää turvallista kotimatkaa, Xepe. Kiitos ja hei, hyvää kautta Lahdelle kanssa.